Mulla on vähän Börje Kateis. Nilsson löytyy tosta. Ja mä ajattelin, että mä lähden nukkumaan. Mutta eipä täällä tarvi ihan hirveesti mennä, koska mulla on sänky kasvattanut täällä. Hei! Börje! Börje! Noi! En tiedä, mistä se on sinne keksinyt mennä, mut hirveen hyvin se ei meinaa sieltä pois päästä. Voisit se tulla pois? Täällä on aikuisten ihmisten nukkumaanmenoaika. Hei, mistä sä oot yleensäkin mennyt sinne? Näin. Täällä on nyt tällainen pikakiite ja sitten... Börje! Börje! Missä sä oot? Siellä vai? No? Haluaisit sä tulla pois? Saaks vähän auttaa? Saaks vähän auttaa? Hei! Sä olit jättänyt itses jumiin! Eihän toi nyt oo ihan tyhjätä yhtä fiksua! Pitäisikö silti mennä uudestaan? Niinkö? Börje! Börje! Älä nyt enää uudestaan viittis mennä!